on tajunnut vaan, että aikuistuminen on sitä, että sä tajut, että elämä on paskaa, mutta niinpä. Tai se vaan on, mutta sitten vittu sun täytyy tehdä massia ja sun täytyy menestyä, että ei auta itku markkinoilla. Niin, mutta tavallaan jos pääsee sellaiseen pisteeseen, että tajuu, että ei sitä niinku, vaikka tietty ikäinen, niin ei tarvi olla niinku ikään kuin aikuinen. Ei ihan samaa paskaa kuin aina, mutta tavallaan enemmän vaan laskui. Mutta tavallaan kun sit kun on tällaista, niin tää on just hyvä. Joo, tää on helvetin jees. Siis just tajus eilen, kun oli siinä himossa silleen, kävin tässä eilen saunoa, niin tajus, kun oli yksi siinä himossa ja katteli kattoa ja kuunteli jotain paskoja biisejä, niin oli vaan että vittu onneksi sun kavereita, tää on se kankeeta tälleen koko ajan, että vittu et hajos pää. Ja silleen on bändi, että vittu miten etuoikeutettu. Aika moni haluaisi bändin. Aika harvalla on 30-vuotiaana. Otetaan toi sama kommentti 3 kuukauden päästä. 100 keikkaa takana tulee takaisin. Ei saata. Pitää kyllä vittu välillä joku pitäisi käydä muistuttaa mua läppäselleen naamat. Hei nyt niinku vittu herätyskellojen päällä. No hyvää päivää. Hyvää päivää vittu. Viimein. Mikä mestari? Hieno nää. Ladies first, mutta... Jätti roikkuu.